Eli sieltä sitten pääsi Kalliomäen Jami, väittäisi, että Jami on sitten jos ottanut ykköspaikan, niin 160 osukoten arvoon toimintaan, Kalliomäen Jami ja Raaselilla niin tulee edelleen Kalliokoski. Siinä oli 3 auton mittaan lisää, eikä kyllä yhtään nostelu loputusta. Sitä tarkoittaa sitä, että tulee tehdään hetkiä sitä on noin 6-7 metriä. Ja näin aletaan sitten pikkuhiljaa lipulle tulemaan. Sakukolmena, joka nousi B-finaalin puolelta, on joutunut tässä vaiheessa nostamaan vähän korkeasti. Ottamaan tarkkaan tämä viimeinen ihan valmiina, ei tarvitse olla. Viimeinen eri siellä 130, eli Salomaana voittaa sijoittaa. Ja sitten kärkipainalta jo tuonne varikon astumon eteen. Tuo pieni nokkelma, eli 10 asfalttikaareen ja kyllä maestro on. Älä taita, äläkä rypistä. Huomioi se tilanne, että mikäli lappu on epäselvä, ostotarjoushenkilöstö voi mitätöidä sinun lappusi ja laittaa jonon päähän harjoittelemaan kirjoittamista uudestaan. Kiitos etukäteen täytetyistä lapuista, koska tällä tavalla